Sä taidat vähän sotkea asioita, kun Mia ei ole enää meidän keskuudessamme. Mä oon Sanni, sun toinen tytär. Ja tässä on mun poika Ilja. Kai mä itse tiedän, montako lasta mä oon synnyttänyt. Sut ja Mian. Ismo, hakisit Mian tänne. Miten sä näytät tuolta? Miltä? Kamalan vanhalta. Niin kuin sinäkin. Kertoisitko mulle, kuka sä oot? Ja minäkö täällä sekoitan asioita? Kalle rakas. Mä olen sun äitis. Liisa Laitela. Mitä toi pelleily? Sä oot mun äiti ja Iljan isoäiti. Et sä nyt voi mitenkään unohtaa sellaista. Sinä se tässä pelleilet. Mä en ole ikinä nähnytkään sua. Voisitko ottaa vauvansa ja jättää meidät rauhaa? Onks tää nyt joku kosto siitä tönäsystä? Sä voit kuule jatkaa tuota esitystä ihan kesken. Hei, tuskin tässä mistään sellaisesta on kyse. Eipä. Toi on aina ollut tuollainen itsepäinen ämmä. Sanni, ei. Sanni! Hei. Sanni! Mitä toi oli? Muistatko sä mitään siitä, mitä tapahtui ennen kuin sä menetit tajuntasi? En niin mitään. Mutta sen mä tiedän, että mä olen Liisa Laitela. Sä olet mun mies. Mulla on maailman ihanimmat lapset. Sinä ja Mia. Yritätkö sä? Diagnoosi tarkentuu vasta, kun ollaan tehty lisätutkimuksia. Jotenkin se isku päähän ja tajuttomuus on vaikuttaneet muistiin. Mutta voisiko henkisellä paineella olla jotain merkitystä? Kristiina, se on ollut melkoisessa ryöpytyksessä viime aikoina. On se mahdollista. Mitä me voidaan tehdä? Hei. No, ihan ensinnäkin meidän pitää kertoa tilanne hoitavalle lääkärille. Annetaan me nyt äidin olla vähän aikaa rauhassa ja voidaan myöhemmin sitten yrittää kertoa sille nykytilanne. No toivotaan nyt sitten, että tää on vaan joku sellainen ohimenevä häiriö. Äiti, sulla on muistinmenetys. Sun nimi on nykyään Kristiina Pohjonen, ei Liisa Laitela. Ja sulla on tytär, Sanni Pohjonen, se joka oli tässä aikaisemmin. Kyllä. Ja meidän tiet, ne erkani kauan sitten. Mutta me ollaan löydetty toisimme uudelleen. Ja sä oot mun elämäni nainen ja me ollaan menossa naimisiin. Miks ette tuo Miaa tänne? Se puhuisi teille järkeä. Mia. Mia on kuollut. Ei noin saa puhua mun lapsesta. Miks te valehtelette mulle? Kristiina, kultako. Me ei koskaan valehdeta sulle tällaisesta asiasta. Mä en ole mikään Kristiina. Äiti. Jättäkää mut rauhaa. Siis munko takia mutsi on nyt ihan seonnut? Miksi mun piti tönästä sitä? Jääkö se tollaiseksi nyt ihan koko loppuelämäkseen? Äiti saa parasta mahdollista hoitoa. Mutta? Tässä vaiheessa on tosi vaikea arvioida paranemista. Helvetti.
Sanni, hei. Äläs nyt. Kallehan sanoi, että parasta mahdollista hoitoa. Ja tänä päivänä lääketiede se pystyy ihmeisiin. Äitis on pian taas oma itsensä. Usko pois. No parasta olisi. No mä voin mennä katsomaan, mitä se Ilja siellä kiljuu. Kiitos, kyllä mä menen. Miksi sä menet sanomaan silleen, että äiti paranee? No näitähän sä itsekin. Miten murheen murtava tyttö oli. Pitäisikö se jättää vellomaan omaa ahdistukseensa? Ei Kristiinakaan sitä tahtoisi. Mä tein, minkä mä parhaaksi katsoin. Tässä on vaikeuksia itsekin. Olla vaipumatta epätoivoa. Kun vaan tietäisi, miten voisi edes jotenkin auttaa. Itse asiassa mä tiedän, mitä meidän kannattaa jatkossa tehdä. Saako tulla? Ei, jos sä edelleen väität, että mä olen ihan sekaisin. No en väitä. Ja anteeksi, jos susta tuntuu siltä, että me kiusattiin sua. Saat. No, tuu nyt sisään. Kun sä kutsut Mia tänne? Mia... Se ei päässyt tulemaan. Miksei? Niin. Sä et taida muistaa, että Mia lähti vähän kiertelemään Eurooppaa. Niinkö se oli? Pääasi, että se on kunnossa. Mia lähetti sulle terveisiä ja pikaista paranemista. Voisitko lähettää sille ikäviä terveisiä, kun olet siihen yhteydessä? Kiitos, rakas. Mitäpä mä en tekisi oman Liisani eteen? Hei. Joo. Jos voit seurata kynän kärkeä katsella. Kiitos. Vaikuttaa ihan normaalilta. Mikä sulla on muuten ollut vointi? Tosi hyvä. Ei tässä ole tolkun häivä, että me joudun kökkimään täällä osastolla. Sä oot kuitenkin ollut pitkän aikaa tajuttomana. Joo, mutta nyt mä voin tosi hyvin. Jos kuitenkin antaisit mun lääkärinä päättää siitä. Ja mikä se lääkäri sä olet? Teinipoika. Kertoisitko kuka on tällä hetkellä Suomen presidenttinä? Ahtisaari tietenkin. Joo. Ja mikä on sun oma kokonimesi? Miksi sä kysyt itsestäänselvyyksiä? Kultapieni. Jospa sä nyt vaan tekisit niin kuin Kalle käskee. Mä haluan kotiin. Sun pitää jäädä vielä tarkkailuun. Ja miksi? Äiti kulta. Kaikki haluaa vaan sun parasta. Tuli duunista ja näin on. Eikö se edelleenkaan kysellyt musta mitään? Älä nyt ota tätä niin henkilökohtaisesti. Tää johtuu vaan siitä sen tilasta. Ajattele, jos sun oma äiti ei tunnistaisi sua. Vaikka itteeni mä saan tästä vaan syyttää. No onhan tää hankala tilanne meille kaikille. Ja etenkin Kristiinalle. Siellä se yksin makaa sairaalassa eikä ymmärrä yhtään, miksei se pääsee jo kotiin. No, eihän sitä nyt voi päästää himaan, kun ei se muista mitään. Kalle ainakin oli sitä mieltä, että Kristiinaa pidetään vielä osastolla. Ajattelin, jos se tulisi tänne. Se tunnistaisi mua, eikä Iljaa. Meidän pitäisi varmaan muuttaa pois. No ei tietenkään pitäisi. Ajohan se meidät kerran huoneestaan. Se vaan sekoisi entistä enemmän, jos tulisi tänne. Matkustaminen taisi viedä tytöstä. Uhuu. Täältä tulisi tällainen pieni suklaalähetys. Ei maistu.
No, lähdettäisikö vaikka kävelylle? Ei. No, pelattaisiko sitten vaikka korttia? Mä haluan kotiin. Kyllähän sä kuulit, että sua ei voida vielä koteuttaa. Ja miksei? Mun voinnissa ei ole mitään vikaa. Kulta, kun sä et vielä ehkä itse sitä täysin ymmärrä, että sä et oo kunnossa. Se oli aika kova tälle. Mä haluan mun perheen luo. Mutta tässähän mä oon, Chris. Liisa rakas. Mulla on ikävä Mia ja mun omaa kotia. Mutta kun Mia on vielä siellä matkoilla. Ei me voida nyt tehdä mitään muuta kuin luottaa lääkäreihin ja siihen, että sä pysyt täällä osastolla. Mä tiedän, että mun olisi niin paljon parempi mun omassa kodissa. Uskoisin nyt. Mun ajatukset menee täällä ihan sekaisin. No, mä katson mitä mä voin tehdä. Kerran tein selväksi, että äitiä ei voi vielä kotiuttaa. Ja justhan me puhuttiin, että se tulisi entistä hullummaksi, jos tulisi tänne. No ei välttämättä, ja onhan tää sentään Kristiinankin koti. Jota se ei edes muista. Joillain tasoilla muistaa. Mä luin netistä, että tuttu ympäristö auttaa muistihäiriöisiä. Joo, varmasti, mutta tää on monimutkainen tapaus. Mä en haluaisi äidille nyt yhtään lisästressiä. Mutta turvallisempi olo sillä nyt täällä olisi. Tajuatteko te, miten onneton se on siellä osastolla? Entäs kun se ei edes muista mua ja Iljaa? Mm. Ja me kuitenkin asutaan täällä. Mä ajattelin, että sä Sanni, sä voisit olla mun sukulaistyttö, joka asuu väliaikaisesti täällä. No niin, hienoa. Mulla ei ollutkaan vielä tarpeeksi mitätön olo. No eihän toi esitys nyt loputtomiin kestä, vaan sen aikaa, kunnes äitis muisti palaa. On yksi asia myötäillä muistinmenetystä, mutta ihan toinen juttu valehdella. Hämmentää äitiä entisestään. No ainakin sitä kannattaa kokeilla. Siellä sairaalassa äitisi ei ole osoittanut minkäänlaista paranemisen merkkiä. Elää vaan sitä Ahtisaaren aikaa. Siis täällä kotona. Mä olisin koko ajan sen kanssa. Palkkaan tarvittaessa hoitajan ja lääkäri. Meillä on omasta takaa. Ajatelkaa nyt. Eikö paras lääke Kristiinalle olisi tuoda se kotiin? Niin, että se muistaisi taas nykyisen elämänsä. Ehkä se muistaisi jopa mut. No onhan noin ihan hyviä pointteja. Mm. Meillä ei ole tässä mitään hävittävää, ainoastaan voitettavaa. Täällä kotona Kristiinan on niin paljon parempi olla. No mä soitan sitten sairaalalle ja pyydän niitä valmistelemaan äidin kotiutuksen. Jos tää nyt on tosiaan se, mitä te haluatte. Ei tää nyt... Et usko, miten äitis ilahtuu, kun pääsee omaan sänkyynsä yöksi. Toivottavasti. Liisa! Kalle ja mä täällä. Siis ollaanko me tullut väärään huoneeseen? Ei. Hei. Hei, anteeksi. Missä tämän huoneen potilas on? Hänet kotiutettiin tuossa puolisen tuntia sitten. Tähän on tulossa uusi potilas. Siis ootteko te päästäneet mun äidin lähtemään täältä yksinään? Mä luulin, että sä itse käskit kotiuttamaan hänet. Ei, en käskenyt. Mä pyysin teitä valmistelemaan kotiutuksen. Oi, sitten tapahtui joku väärinkäsitys. Mutta sun äitis vakuutti ottamansa taksin ja menemässä ihan suorinta tietä kotiin. Mä soitan Sannille ja varmistan, että Kristiina on päässyt turvallisesti kotiin. Sanni, hei, se on Ismo täällä. Onko äitiäs näkynyt siellä? Se on lähtenyt yksin sairaalasta kotiin. No hei, ilmoita mulle heti, jos se ilmestyy sinne. Olis sen pitänyt jo kerätä kotiin. Minne ihmeeseen se on voinut mennä? Et sä tiittynyt kantaa tää palvelumpaa kauppakassa. Oisit sanonut aikaisemmin. Turha tässä vaiheessa enää kitistä. Eikö me sovittu, et meen riidellä? Sä ite olet vasta riitaa. Sori, ei ollut tarkoitus. No ei munkaan. Voinko hoitaa nää perhejutut edes kunnolla? Hän on täällä vieras. Ai, kuka?
Mitä sä täältä teet? Mä asun täällä. Ketäs te ootte?